Tuossa kreidinkin hän vietettiin, oli morsiamen kruuna tupää. Siellä viihdyn juon viini ja champagnea vaan, sydän kylmä ei ollut jää. Näin mieluummaan tiellä tanssin, kun metsien huvina se soi. Tämän kultaisen kulttuurin vanssin, olen kanssani tyttö. Vanha hurmuri, vanha hurmuri. Miten se tuo ura niin kuin urkeni jatkossa? Viimeksi kun tuossa kyseltiin, niin oli, oli 33 vai kuinka monta naista sitä oli oikein päästä pyörälle pantu? Se on sillä tavalla, että näin kun tulee vanhaksi, niin se muisti pettää. Että ei enää lueta laskemaan? Ei semmosia enää. Ne oli niitä nuoruuden semmosia niin sanotusti ajattelemattomuuksien ja tekemättömien tekojen aika, että ei se tuota, sanotaan näin, että jokainen aikakausi ja jokainen vuosikymmen tarvitsee aina jonkun, joka on practical joke. Minä olin se, joka osasi tehdä siitä rahaa. Ja oot varmaan vieläkin. Seija et kuitenkaan ainakaan viekot. En onnistu. Mutta saanko sinä kysyä, Kreidi, nyt ihan tämmöisen vakavan kysymyksen, että onko nyt kukaan nainen lopullisesti saanut Kreidiä niin koukkuunsa? On, juu. Ihan totta. On, minä olen niin rakastunut, että ei ole tämmöistä. Siis kuinka kauan ollut? 7 vuotta. 7 vuotta. Ja monennenko kerran? Toisen. Siinä varmaan. Jos yhdenkin. Hyvä. Vaimonne on täällä mukana jossain, niin että me uskomme nyt tähän. Kyllä se näin on. Joo. Tämä oli jatkoajan eräs tähti, tai yksi tähti. Loistava tähti, joo. Mutta kerroppas, Arska Elo, sinä olit siinä mukana, että mitkä oli ne syntysanat tälle ohjelmalle, joka oli aikanaan mainio ja näin vielä jälkikäteenkin katseltuna. Niin. Syntysanat oli aika yksinkertaiset, nimittäin kun Virtanen ja Kuusa lähti tästä talosta. Niin mä jäin vähän niin kuin Nalli Kallioon ja sitten Hyvä radioyhtiö suuressa viisaudessa antoi mulle pienen stipendin, jonka stipendin avulla lähdin Yhdysvaltoihin ja vietin siellä 3 viikkoa katsellen tiiviisti ohjelmia käydä eri studioissa. Ja siellä viimeistä edellisenä yönä ennen poislähtöä, niin New Yorkissa yön aikana kirjoitin ensimmäisen jatkoajan ensimmäisen käsikirjoituksen. Ai sille tehtiin oikein käsikirjoitus? Joo, kyllä tehtiin ensimmäinen käsikirjoitus ja sitä puristin koko matkan ajan kädessäni, kun tulin takaisin Suomeen. Ja siltä pohjalta se tehtiin ja siinä tietysti, eihän se ollut mikään yhden miehen ohjelma, vaan siinä oli oleellisena osana se, että sain siihen Ossin intensiivisesti mukaan. Ossi Runne ja hänen swinging hooligans -yhtyeensä huolehti musiikista ja sitten tietenkin koko muukin tuotantotiimi, Riitta Degerholm, Heikki Seppälä, jotka ohjasivat sitä pitkälti ja sitten kirjoittajia, Tuomas Vento, ketä siinä kaikkia olikaan. Mutta se oli lyhykäisyydessään se, kuinka se alkoi. Ja meillä oli vähän niin kuin sellainen pakkotila. Nyt on viime aikoina käyty keskustelua siitä, että kuka toi ja kuka aloitti talk show'n Suomessa. Ja siitä tietenkin voidaan olla edelleenkin eri mieltä, mutta mielestäni tämä oli kuitenkin eräänlainen sellainen edelläkävijä talk show-ohjelma, tämä jatkoaika. Se alkoi 67, jatkui sitten 2 vuoden, 4 ohjelmakauden ajan. Ja siinä se historia lyhykäisyydessä on. Ja nyt on viisainta, että katsotaan. Hyvää iltaa kaikki ihmiset. Tässä on kovasti kirjavaa seurakuntaa saaneet. Jusse ja on Edwin Laine ja on Jön Donner ja on Timo Bergholm. Herrolle onneksi olkoon. Edwin Laine. Jotkut ovat sitä mieltä, että te olette suomalaisen elokuvan johtava mäntti. Mitäs mieltä te olette itse tämmöistä käsityksestä? En mä tullut sitä muusikkoa. Mitä lienee puheita? Niin. Oletteko kuullut koskaan tämmöistä? Kyllähän mä kaikkea on kuullut sitä. Kuulee kaikenlaisia näin pitkän taipaleen aikana kaikenlaisia nimikkiä. Kuulee aina Hannu Tannilastakin, että se on Suomen television johtava mäntti. Okei, mutta mä sanon, mitä mä ajattelin. Mutta me mennään aina tavallisesti. Joo, yrittäkää välttää tässä. Mutta millä tavalla sinä sitten valitset nämä henkilöt?
filmiin, miten se niinku soveltuvat? Kyvyn ja lahjakkuuden ja ulkonäön perusteella. Jaha. Joo, no, kyllä se näkyy. Venitellä voisi olla mahdollisuuksia. No tuskinpa Jörn Donnerin filmissä minulla. Kuka niin? Älä sanoa. Mitään mahdollisuuksia. Mutta sinulla on. Voidaan kuvata. Joo, mikä otetaisiko sänkykohtaa sen aluksi? Ei. Me otetaan lopussa. Otetaan lopussa. No mutta voin tässä saman tien ilmoittaa yleisölle, että seuraavassa Jörn Donnerin filmissä niin Jörn Donner on saanut itselleen sopivan osan, nimittäin esittää sinne gynekologia. Joo, se on mutta siis huomauttaisin vaan, että jos te haluatte neuvoja, niin minä voin niitä antaa, koska minulla on asiantuntemusta takana. Minkälaista vastuuta tuntee esimerkiksi Jyrki Hämäläinen silloin, kun te suunnittelette näitä lava-show-esityksiä, joihin tietenkin saapuu erittäin suuri määrä nuoria tyttöjä, siinä 3-14-vuotiaita. Ja uskoisin, että silloin te olette kaikkein tyytyväisimpiä, kun nämä nuoret tytöt tässä lavashowssa seuratessaan tätä showta ensinnäkin siis joutuvat tällaisen transsitilaan, siis kirkuvat ja huutavat ja kirkuvat ja huutavat. Ootteko te koskaan, siis oikein käsi sydämellä ja varmaan oottekin, tutkineet, mitä tapahtuu silloin, kun nämä tytöt on tällaisessa seksuaalihurmostilassa? Niin, eikö se ole suunnilleen jotain tällaista? Siis, oliko näin 5 luvulla? No en tiedä. Olin jo kokenut vanha nainen 50-luvulla niin, että täällä joku piikki, niin ei mennyt perille. Ei ollut piikki. Tämä on nyt hirveän kiva kysymys. Mitään yksi tohtori tutki täällä televisiossa näitä kaikkia lavasuojuttuja. Niin. Ja sit se otti mua niskasta kiinni ja rahas tuonne yhteen ravintolaan. Ja saat lyhyen tenttaan ja kysyi, että onko se ne perä, että näitä nuorisoa lietsotaan kaikilla tämmöisellä väkivaltaisella lavaohjelmilla, ja niissä herätään kaikki aggressioita, että pyritään tämmöiseen ihmiseen systeemiin. Mutta se ei ole ollenkaan näin, se on ihan väärä käsitys. Vaan se on mulla on pieni esimerkki. Niin. Sanotaan, että 400-500 tyttö on lavan reunoon. Ne alkaa huutaa ja kirkuu, niin ne tekee sen takia, että on hirveän hauskaa. Sanotaan se, että ne ottaa jotain esiintyjä jostain kädestäkin ja puntista ja repäisen sen takia, että niistä on kiva, että ne saa vähän vetää tuosta jostakin kädestä. Ei siinä ole ihan mitään mystiä. Ei aika reipasta valhetta. Ei ole. Ei ole. Jos Lilpaps menee kaasteetorpalle, se näyttää napaa vanhoille sedille. Niin se on mutta ihan toista. Ne pysyy kyllä kiinni ääressä. Joo. Niin iso napa ja paha esiin kyllä mä oon nähnyt, että setä on yrittänyt nousta. Niin on yrittänyt, mutta se on jäänyt yritykseksi. Tuu vaimo auto, se pääsi aika hyvin. Toisaalta taas, kun joku tällainen poplaulaja, joka esiintyy esimerkiksi yläruumispaljaana ja kauhea beat-musiikki takana ja sitten lähtee tämä kirkuminen liikkeelle. Niin ei, mä kysyn, että millä tunteella silloin pelataan? Anteeksi, saanko yhden ihan pienen kysymys? Koska olette viimeisestä katsomassa vai olette ihan niin kuin noin maitokaupassa kuulleet vai? Mä oon nähnyt sellaisen filmin, jonka nimi oli Tänään huipulla, jossa joka nimenomaan kertoi siitä, mitenkä aivot rusti täysin niin kuin ajoittaa ja suunnittelee, miten pop-laulajan on pukeuduttava, miten hänen on liikuteltava itseänsä ja mitenkä musiikki se rakennetaan määrättyyn biittiin ja koska tämä kirkuminen alkaa. Koska siis tämä on se, mihinkä pyritään. Ja mä vaan kysyn, minkä takia kiihotetaan tätä nuorisoa, tämmöisiä alaikäisiä tyttöjä. Minkä takia niitä täytyy kiihottaa tällä lailla? Minkälaista tulevaisuutta te ennustatte noin tuollaiselle nykypäivän vasemmistomellakoille esimerkiksi? Olette sitten itse mellakoinut koskaan? Te osoittanut mieltä, heittänyt kiviä, maalannut plakaatteja tai muuta sellaista? En mitään näistä tässä mainitussa tarkoituksessa. Vaan missä sitten? Minä olen heittänyt tietysti voileipiä tyyneen veteen ja joskus yrittänyt tietysti pienellä aallokollakin sitä. Mutta mitä näihin tulevaisuuden näkymiin tulee, niin kyllä lähinäkymät ovat synkeä, kun on talvi tulossa. Jaa. Ei ole niin kiva mellakoida. Siinä se on. Niin, että vallankumous tehdään, tässä on kaunis ilma. No nythän ne on yleensä se. Okei. Aivan nuorena tai ehkä niin kuin lapsena, kun teitte suunnitelmia, mikä teistä tulee, niin jos jätämme syrjään sen seikan, että ehkä Hannu Taanula tässä ehdottaa, että te päätitte tulla veturin kuljettajaksi, kuten monet pikkulapset, niin päätittekö koskaan
lapsena, että teistä tulisi oikein noin vallanpitäjä tai esimerkiksi vallankumouksen johtaja. Voitteko ollenkaan kuvitellakaan itseäni esimerkiksi vallankumouksen johtajana? Miten toimisitte, jos te panisitte käyntiin vallankumouksen? Ei semmoinen ajatus, ei mun mieleeni ole tullut ollenkaan, ja mä toivon, että semmoista ajatukset muidenkin mielestä karkottuisi pois. Mutta onko teillä valtaa Suomessa? Sitä mun piti kanssa protestoida tossa, kun Lenin Tairisto kysyi sitä, että oliko mä joskus pienempänä ajatellut, että pääsis vallanpitäjäksi. Mä sanoin, että mä oon vieläkään sitä ajatellut. Mitä te sitten ajattelitte? Mä voitan jollain tavalla hoitaa, olla kansan nöyränä palvelijana ja kaikkia niitä hyviä neuvoja ottaa varten, joita annetaan ja koittaa löytää sieltä sitten jonkunlainen semmoinen kuljettava tie. Oliver Hawk! No niin, käydään vaan tähän niin kuin muiden mukaan. Oliver Hawk käyttää nimeä Oliver Hawk silloin, kun hän keskustelee hypnotismista. Yksityiselämässään hän käyttää nimeä Olavi Hakasalo. Koska meillä on tässä tarkoituksena keskustella teidän kanssanne hiukan yksityishenkilönä hypnotismista, niin käytämmekö me teistä nimeä Oliver Hakasalo? Kyllä se sopii. Mutta mieluummin, jos puhutaan sittenkin Oliver Hawkista. Hawk. Se on, onko Hawk niin kuin teidän taiteilijan nimi? Ei, ei. Se on minun esiintymisnimeni, joka tunnetaan kaikkialla maailmassa. Jaha. Ja silloin kun minä iskan lapsia tai istutan porkkanoita, minä olen Olavi Hakasalo. Mm-hmm. Jotta nämä eivät sötkeentuisi, niin puhutaan vain tästä Oliver Hawkista. Kumpi on pelottavampi nimi? Oliver Hawk. Mahtava nimi. Jaha, joo. Meillä on nyt tarkoitus hiukan teiltä kysellä hypnoosista ja hypnotismista. Mitä on hypnoosi? Hypnoosi on mielikuvien ohjaamista haluttuun suuntaan. Hypnotisoijan haluamaan suuntaan. Onko tämä se herra, joka on luvannut siis hypnotisoida Cassius Clay minuutin? Kyllä, oli Hawkon juuri sama mies. Mutta Pentti Purhonen haastoi teidät ja siitä ei tullut mitään. Hän meni puuhun. Puuhun. Niin, se tarkoittaa sitä, että hän torvetsoiden haastoi minut nyrkkeilyotteluun, mutta kun minä lähetin tuomarini ja asiamieheni viemään hänelle hyväksymisen, jossa ilmoitettiin, milloin tämä tapahtuu, hän ei pistänyt siihen nimeään. Ja tänään voidaan todistaa, ja sitten olette varmasti lehdistä lukenut. Jos ette ole, niin minä en voi selittää. Oliko hän sitten vajaa-älyinen? Hän ei suostunut ottelemaan minun kanssani. Niin. Eikä ole selvitetty minulle syytä. Mä vaan pyytäisin, että te ette ainakaan kovin paljon meille suuttuisi. Suuttuisi tässä tuota. Ei ole mitään takuita siitä. Käsittääkseni teidän ammatissanne täytyy olla hiukan terhakka ja noin energinen. Hypnotisoijan, joka tekee hypnoosia tunnetuksi ammattilaisena, täytyy olla erittäin terhakka ja erittäin aina pinnalla pysyä. Sehän oli tarkoitus, että minua pannaan nyt lujille ja hypnoosia, ja minä puolustan hypnoosia sekä itseäni henkeen ja veren asti. Eikö niin? Kyllä yritetään, niin se on vain sanan vuoron tässä. Hyvä.